Siis täällä on soinut sama biisi ainakin 10 minuuttia, siis oikeesti. Ja sulla on Iltalehti täällä auki. Siis mitä me puhuttiin tästä? Siis sun kortit on nyt pelattu. Sä vähän poistaa. Me hommataan joku sun tilalle. Sä oot poistaa. Mitä se puhelu oikein tarkoitti? Niin mikä on pöllitty? Millä mä saan.